fyysisestä psyykkiseen terveyteen. Nimittäin mielenterveysongelmat aiheuttavat entistä enemmän sairauspoissaoloja töistä. Ja avuksi tarjotaan tällä hetkellä lähinnä saikkua ja lääkkeitä. Ihmiset ja kansantalous kärsivät, eli kysymys kuuluu, mikä nyt sitten avuksi? Tästä keskustelua on ihan kohta täällä studiossa, mutta käydään ensin Hailuodossa. Siellä on nimittäin onnistuttu saamaan sairauslomat laskuun. Oulun edustalla sijaitseva Hailuodon kunta on onnistunut siinä, mistä moni työnantaja haaveilee. Se sai käännettyä muun muassa mielenterveyssyistä johtuvat sairauslomat laskuun. 2,5 vuodessa säästöä syntyi 350 000. Samalla pelastui kunnan talous. Yhteiskunnalle sairauspoissaolot maksavat 3,5 miljardia vuodessa. Kolmasosa poissaoloista on mielenterveysperusteisia. Vuodesta 2016 niiden määrä on kasvanut 43%. Hailuodossa on käynyt päinvastoin. Se, että ihmiset on töissä ja meidän ei tarvitse käyttää sijaisia ja sitä sitten sitä poissaolosta tulee myöskin, että muita se rasittaa muita ihmisiä ja jotka sitten saattaa sitä kautta väsyä ja uupua, että siinä on niin kuin monenlaisia sitten semmoisia kierteitä lähtee suuntaan tai toiseen. Heiskanen on alkuperäiseltä ammatiltaan psykiatrinen sairaanhoitaja. Hän uskoo, että mielenterveydestä johtuvat poissaolot vähenevät, kun työntekijä voi hyvin ja johtaminen on oikeudenmukaista. Sitten kolmas asia ehkä, minkä voisi sanoa, niin että pitkittyviin sairauslomiin niin pyritään ne mahdollisimman pikaisesti saamaan poikki keinolla millä hymäätä ja pitämään ihmiset töissä vaikka lyhyen aikaa, pienellä prosentilla töissä, mutta kunhan me saadaan ihmiset niin jollain tavalla pysymään työssä ja työelämässä kiinni. Ja mietitään tukikeinoja siihen. No niin, nyt lähdetään. Viime vuonna Suomessa jäi mielenterveyssyistä ennenaikaiselle eläkkeelle yli 6000 ihmistä. Se on 6 kertaa Hailuodon kunnan asukasmäärä. Masennus runtelee etenkin nuoria, alle 35-vuotiaita naisia. Vaaravyöhykkeessä ovat opettajat, varhaiskasvattajat ja hoitajat. Kyllä nämä on niin tärkeitä nämä metsäretket. Tämä, varsinkin nyt korona-aikana on korostunut tämä tosi paljon, että pääsee tänne omalla aikataululla ilman kelloon kahtomatta. Ei tarvitse puhua, jos ei halua. Ja kaikista tärkeintä, silloin kun puhuu, voi puhua koirille. Ja se, että ei ole kuonokoppaa, ei minulla eikä koirilla. Hailuodon kunnan työntekijät saavat käyttää tunnin työaikaa liikuntaan joka viikko. Lisäksi heillä on liikuntasetelit ja ilmainen kuntosali. Vielä vuonna 2018 kunnan työntekijät olivat sairaana keskimäärin 26 kalenteripäivää, viime vuonna 19 ja tänä vuonna enää 5. Se kertoo siitä, että on tehty varmasti oikeita valintoja, on panostettu ennaltaehkäisevään toimintaan ja siis yleensäkin tämmöinen niin kuin positiivinen asenne tähän liikkumiseen ja itsestään huolehtimiseen, niin mun mielestä se on aika hyvä viesti työnantajalta. Hailuodossa varhaiskasvattajista ei ole pulaa, toisin kuin esimerkiksi Oulussa. Täällä ryhmät ovat pienet ja vastuuta jakaa työpari. Mantereen puolella 20 vuotta työskennelleelle lastentarhanopettajalle vakipaikka kotisaaressa oli onnenpotku. Aiemmin työmatkoihin meni 3 tuntia, nyt 3 minuuttia. 3 eri väristä asiaa. Tärkeintä on kuitenkin se, että täällä oman työnsä saa tehdä hyvin. On laskettu sillä tavalla koko päivän ajan henkilökunta riittämään, että kaikki voivat tehdä niitä omia työtehtäviä, eikä tarvi ajatella, että joku toiminta peruuttaisi tai että lasten turvallisuus olisi vaarassa. Meillä opettajilla on se 5 tuntia viikossa suunnitteluaikaa ja se tosiaankin toteutuu täällä, että se on tosi tärkeää, että sitä ei vaan ole kirjattu työvuorolistaan huvin vuoksi. No hei Toini! Tehyn jäsenille tehdyn kyselyn mukaan lähes puolet hoitajista pelkää työssään koronan aiheuttamia terveysriskejä. Hailuodossa ei ole ollut vielä yhtään tapausta, mutta tauti kurittaa henkisesti. Vanhusten luona käy vähemmän vieraita ja hoitajat paikkaavat ihmisen ikävää parhaansa mukaan. Eniten rassaa maskin käyttö. Kun sä oot koko työvuoro se maski naamalla ja se vaikuttaa
hengittämiseen, se vaikuttaa jaksamiseen. Sä oot työvuoron lopussa päättyessä, niin sä oot aika lopussa niin kuin sekä fyysisesti että henkisesti. Se on jotenkin niin kuin se kahlitsee. Ja se aiheuttaa myöskin kommunikoinnissa ongelmia, että heikkokuulonen ikäihminen ei pysty kuulemaan niitä sanoja niin selvästi, kun sulla se maski on naamalla. Kaksi vuorotyötä tekevä lähihoitaja tekee mielellään 3 tai 4 päivää töitä ja on sen jälkeen vapailla. Hailuodossa se onnistuu, koska hoitajat saavat itse suunnitella työvuoronsa. Se vähentää tutkitusti masennusoireita. No se semmoinen tietty niin kuin semmoinen, työnhallinnan tunne. Eli mä oon niin kuin siinä, mä oon itse ne vuoroni valinnut ja mä niin kuin seison niiden omien valintojeni takana. Niin se antaa semmoista voimaa siihen, että tää on mun juttu. Mä oon saanut tehdä ne just näin. Moni työnantaja on koronan aikana huomannut, että työntekijöiden ahdistus lisääntyy. Psykologisten työterveyspalvelujen kysyntä on moninkertaistunut. Hailuodossa tehdään toisin. Työterveys on karsittu minimiin. Esimiestyötä ei pidä siirtää työterveyshuoltoon, joka just nimenomaan tarkoittaa sitä, että kun siitä tulee niitä haastavia tilanteita siellä työyksikössä, niin kyllä ne ensisijaisesti pitäisi pyrkiä ratkaisemaan sen esimiestyön keinoin ja esimiestyöllä, eikä se, että siihen tulee työterveyshuolto ratkaisemaan ne asiat. Kunnanjohtajan mielestä mielenterveysongelmat johtuvat siitä, että työstä on kadonnut hallinnan tunne. Omaa mielenterveyttään kunnanjohtaja hoitaa neulomalla perinteistä hailuotolaista tikkuria. Tämä hartia kiila näkyy tuossa. Siitä sen tunnistaa. Tervetuloa S-ryhmän työhyvinvointijohtaja Sanna-Mari Myllynen ja psykiatrian ylilääkäri Jukka Kärkkäinen THL:stä. Miltä tuo Hailuodon esimerkki näytti? No aivan loistavalta. Aivan loistavalta. Ja minua erityisesti kosketti siellä se oikeudenmukaisuuden, johtamisen oikeudenmukaisuuden lause siellä alkupuolella, että sen tiedetään kyllä vaikuttavan henkilöstön työhyvinvointiin tosi voimakkaasti, että henkilöt kokevat, että heitä johdetaan oikeudenmukaisesti. Jukka Kärkkä. Joo, hieno esimerkki, miten oli sairauspoissaolot saatu voimakkaaseen laskuun ja työyhteisössä oli lisätty osallisuutta ja lähiesimiehen vastuuta. Se tuli tässä loppuosassa esille myös. No tuossa kerrottiin myös se karu todellisuus siitä, että kuinka paljon nämä mielenterveyteen liittyvät poissaolot ovat lisääntyneet kuitenkin viime vuosina. Aivan hurjia prosentteja. Miksi me voimme, Jukka Kärkkäinen, niin huonosti työelämässä? No, psykiatriset sairaudet tai mielenterveyshäiriöt eivät ole yhteiskunnassa merkittävästi lisääntyneet. Kysymys on todellakin siitä, että sairauspoissaoloihin käytetään enemmän aikaa ja siihen on monia tekijöitä, joilla se voidaan selittää. Ei ole mitään yhtä ratkaisevaa syytä. Kysymyshän on aina hyvin yksilöllisestä tilanteesta, myös kun ihminen sairastuu masennukseen, joutuu jäämään mahdollisesti sairauslomalle ja siinä mielessä täytyy arvioida se yksilön kautta, hänen kokonaiselämäntilanteensa kautta. Ei ole kysymys pelkästään työelämästä, vaan kokonaiselämästä. Usein löytyy myös kuormittavuutta muusta kuin työelämästä. Onko meidän kokonaiselämässä tapahtunut jotain viime vuosina, joka on nämä synkät luvut aiheuttanut? No jotain sellaista voisin ajatella tapahtuneen. Siis tällainen yleinen kuormittavuus liittyen varmasti sekä työelämään että myös omaan elämään erilaisine juttuineen, niin voi olla sellainen ainakin osalla väestöä, joka kuormittaa yhteenlaskien liikaa. Ja kun tapaan työuupuneita ihmisiä, teen jonkin verran kliinistä työtä myös psykiatrina, niin hahmotan hänen kokonaiselämäntilannettaan aluksi ja melko usein tulee se esille, että myös omassa elämässä on kuormittavuutta, ei pelkkä työelämä ole se ainut. No te heräsitte S-ryhmässä 3 vuotta Joo. sitten sille, että Joo. työhyvinvoinnille ja näille sairauspoissaoloille on nyt tehtävä jotain. Mikä teidät herätti? No meitä herätti se, että meidän mielenterveyssyistä johtuvat sairauspoissaolot alkoivat kasvaa niin kuin koko Suomessa ja samaan ihan meidän työkyvyttömyyseläköityminen mielenterveyden häiriöiden syystä alkoi nousta.
me huolestuttiin tilanteesta ajoissa niin sanotusti ja lähdettiin sitten kehittämään tämmöistä mielentukimallia, joka lyhyesti tarkoittaa sitä, että kuinka me organisaatiossa toimitaan näiden mielenterveyden häiriöiden osalta ja kanssa. Ja saatiin sitten kehitettyä semmoinen prosessi, jossa juuri nämä eri toimijat, työnantaja, työterveyshuolto, lyhytpsykoterapian tarjoajat ja näin edelleen, niin saadaan nivotuksi sellaiseksi yhdeksi kokonaisuudeksi, että jos henkilöllä alkaa olla mielenterveyden häiriöiden oireilua, niin kaikki pelipaikoilla tietävät, mitä tehdään. No teille muodostui tämmöinen lyhytterapiamalli. Mitkä sen vaikutukset ovat nyt sitten olleet? Joo. No me otettiin käyttöön lyhyt psykoterapia ja sen vaikutukset on ollut erinomaiset. Me ollaan kaikissa niissä meidän yrityksissä pilotoitu tätä mallia, niin saatu meidän sairauspoissaolot laskuun mielenterveyden häiriöistä. Ja meidän pilottikohteissa jopa 15% vuodessa. No te olette sijoittaneet tähän 170 000 euroa, mutta säästöä on tullut 300 000. Joo. Se on aika hurja prosentti. Kuinka paljon ajatte jatkossa nyt sitten vielä panostaa ihan euromääräisesti tähän? No, tämä on tällä hetkellä niin kuin S-ryhmän luku tältä vuodelta. No ehdottomasti me aiotaan jatkossa tätä asiaa jatkaa ja sijoittaa tähän. Me ollaan huomattu, että tästä on paljon hyötyä, mutta haluaisin sanoa, että tämä rahallinen panostus lyhytpsykoterapiaan on vain yksi osa tätä meidän mallia. Ja siksi haluan sanoa sen, että yksinään se lyhytpsykoterapia ei ole riittävä. Vaan tähän malliin kuuluu nimenomaan tämä, mitä tässä Hailuodonkin tapauksessa oli mun mielestä mainittiin, että esimiesten ymmärryttäminen ja kouluttaminen ja esimiesten tiedon lisääminen siitä, että oikeudenmukainen johtaminen on erityisen tärkeää ja sen lisäksi vielä työn muokkaus, joka on aivan kriittinen asia ja se liittyy nimenomaan niin kuin tämä kunnanjohtajakin tässä mainitsi, että pitkät sairauspoissaolot täytyy saada katkaistua. No voiko näitä monistaa näitä Hailuodon ja S-ryhmän malleja myös muualle, vaikka sanotaan nyt pienempiinkin yrityksiin, jolla ei ehkä ole varaa ihan niin paljon panostaa? Mielestäni voidaan kaikkiin yrityksiin monistaa. Nämä on erinomaisia esimerkkejä niin S-ryhmältä kuin äsken katsotulta Hailuodon paikkakunnalta. Eli juuri tällä tavalla pitäisi lähteä liikkeelle systemaattisesti laajentaa näitä menetelmiä, mitä näissä paikoissa on otettu käyttöön. Minkä takia sitten kuitenkin niin paljon sairauspoissaoloja kirjoitetaan vain ja ehkä tarjotaan jotain lääkkeitä, mutta ei muuta? No, meillä on kyllä hoitojärjestelmässäkin kehitettävää, eli hoidot eivät ole riittävän laadukkaita ja tehokkaita. On liian lääkekeskeistä, myös sairauspoissaoloja käytetään liikaa tai hallitsemattomasti sillä tavalla, että ne on liian pitkiä. Se helppo keino vain? No se on tietyllä tavalla helppo keino, mutta se ei ole kuitenkaan hyvä keino, koska se itse asiassa voi huonontaa sitä sairaudesta toipumisen ennustetta. Ja mä korostaisin sitä, että ihmisen ei tarvitse olla mieleltään täysin terve, kun hän palaa töihin. Eli mielenterveyshäiriöissä on tärkeää hoitaa sillä tavalla, että saavuttaa riittävän työkunnon, jolla pärjää siellä työssä, vaikka mukautetulla työnkuvalla tai sitten muuten ohennetulla työajalla. Se on tärkeää, koska työ on kuntoutusta ja hoitoa. Onko teillä S-ryhmässä vastaavanlaisia ajatuksia? Juuri näin, ja tämän takia meillä on juuri tämä Jukan mainitsema ajatus, ja sitä tarkoitinkin sillä, että se lyhytpsykoterapian lisäksi on äärimmäisen tärkeää, että me työnantajana muokataan sitä työtä sellaiseksi, että se henkilö voi loppuun sitten toipua myös työssä. Koska mehän tiedetään, että nämä mielenterveyden sairauspoissaolot on 2-2 vuoteen, niistä sen tyyppisestä sairaudesta toipuminen vie myös aikaa. Ja meidän toive on se, että me voitaisiin jossakin vaiheessa reagoida asiaan niin, että ei tarvita sairauspoissaoloa lainkaan. Me voidaan heti ryhtyä muokkaamaan työtä ja organisaatiossa ihmiset hakevat apua mahdollisimman nopeasti, kun huomaavat oireita itsessään. Mitä sanoisitte tällä hetkellä ihmisille, jotka ehkä pelkäävät työpaikkansa puolesta, koska korona? Mitä sanoisitte heille? Pitääkö uskaltaa silti puhua asiasta, jos painaa joku? Siis aina pitää uskaltaa puhua ja pitäisi olla matala kynnys päästä puhumaan asiasta. Ja näissä työpaikoissa, niin kuin S-ryhmässä, on onnistuttu siinä, että luodaan semmoinen ympäristö, jossa pääsee nopeasti puhumaan asioista. Mutta se on kaikille tärkeää, että kun kokee olevansa mieleltään ahdistunut tai masennus päällä, niin päästä puhumaan ja selvittämään asioita.
Nyt on samalla todettava, että kyllä valtaosa ihmisistä kuitenkin jatkaa töissä, siis eivät jää sairauslomalle, vaikka he ovat masentuneita ja ahdistuneita. Että osa vain, mutta liian paljon tietenkin näihin lukuihin viitaten juuri jää, ja varsinkin pitkille sairauslomille. Ja tämä pitkä sairastaminen liittyy kyllä osaltaan myös meidän hoitojärjestelmään, joka ei riittävän tehokkaasti. Hoitoketju ei toimi, eikä hoideta niin kuin laadukkaasti sillä tavalla, että lääkehoidon lisäksi olisi psykoterapiaa. Juuri näistä lyhyt psykoterapioista on todella suuri pula. Niitä pitäisi moninkertaisesti lisätä hoitoihin. Tästä meidän on syytä jatkaa vielä toisessa keskustelussa. Meillä valitettavasti loppui nyt aika, mutta ehdottomasti aihe, josta kannattaa jatkaa. Oikein paljon kiitoksia teille. Kiitos. Ja huomenna A-studiossa puhutaan Yhdysvaltojen taloudesta. Se on asia, joka vaikuttaa koko maailman talouteen ja maailman tilaan. Mutta miten korona on nyt sitten runnellut tätä Yhdysvaltojen taloutta ja mitä presidenttikilvassa olevat presidentti Donald Trump ja Joe Biden aikovat tehdä taloudelle, jotta se saataisiin uudestaan nousuun? Tämä siis huomenna aiheena A-studiossa. Nyt kiitetään tältä illalta. Moi moi.